Perheyritysten liiton toimitusjohtaja Matti Vanhanen, olemme täällä Helsingin metsämessuilla. Millainen on teidän suhteenne metsään? Kyllä se on hyvin läheinen. Asun metsän keskellä, näin voi sanoa. Ja mä oon ennen muuta ollut aina niin kuin jotenkin metsän kanssa sellainen hyötykäyttäjä. Tykkään tehdä halkoja ja ulkoilla. Että nytkin sunnuntai-aamu, kirpeä pakkaspäivä, mutta olin aamulla retkiluistelemassa tuolla Pohjois-Espoon metsien keskellä Kaitalammella. Onko teillä omaa metsää? Ei, tällä hetkellä ei ole. Vanhemmilla on. Edellisessä talossa siinä oli ympärillä oli metsää, että tällä hetkellä on vaan tavallinen tontti, mutta kyllä se voisi sanoa, että katselen, jos lähiseudulta löytyisi joku pieni metsäpalsta. No mitä metsäteollisuus sitten parhaimmillaan suomalaiselle antaa? Kyllä se on ollut suomalaisille aina tämmöinen turvan ja suojan lähde. Lämpöä ja riistaa ja marjoja ja sieniä ja sitten myöhemmällä ajalla tietysti tärkeä kaskiviljelystä alkaen, niin taloudellinen asia. Tervan kautta nykyaikaiseen puujalostukseen. Ja mä oon itse aika vahvasti tämän me brändityöryhmän kannalla, että Suomen kannattaisi vahvistaa itsessään kaikkia niitä osia tässä maineessa, joka liittyy tavalla tai toisella luontoon ja luonnonmukaisuuteen ja siihen liittyen myös se luonnon kestävään normaaliin käyttöön, hyödyntämiseen. Ja me voidaan saada iso osa elintasostamme tästä kasvavasta luonnosta. Mikä on parasta, mitä suomalainen metsä voi Suomen turistillekin tarjota? No kyllä on 4 vuoden aikaa. Metsä elää sen vuoden aikojen mukaan täysin. Kyllä se ennen muuta on sitä. Siihen liittyvät luontokokemukset. Mä olin viime kevättalvella oli Kiinan varapresidentti, josta mitä todennäköisempi tulee Kiinan seuraava presidentti oli vieraana täällä Suomessa. Käytiin Lapissa Rovaniemen lähellä keskellä metsää katsomassa metsää ja sen metsän hoitoa ja kyllä tämä monelle ulkomaalaiselle, niin tässä on semmoinen tietty eksotiikka. Me ei itse sitä ehkä samalla tavalla huomatakaan ja sitä ei voi koskaan niin kuin muuttaa tämmöiseksi massaturismiksi, vaan siihen aina sitten pitäisi liittyä ja hyvä niin, liittyy tämmöinen hyvin työvaltainen palvelutoiminta ja mä uskon, että sekään ei onnistu ilman, että meillä on monimuotoiset metsät ympäri maata. Osaammeko me hyödyntää näitä valtteja ihan vaikka kansainvälisessä matkailumarkkinoinnissa? No vähitellen, mutta eihän me olla koskaan oltu kauhean hyviä markkinoijia. Suomi on ollut vähän tämmöinen insinöörivetoinen yhteiskunta ja maa ja tämmöinen brändien luonti, maineen luonti, mielikuvien luonti, jota nykyaikana tämmöinen mielikuvateollisuus on täynnä, niin emme me siinä ole hirveän vahvoja olleet, mutta siinäkin opitaan koko ajan ja mä uskon, että nuoret polvet liike-elämässä niin osaa panostaa tähän enemmän. Että hirveän paljon nykyaikaisessa myynnissä ja markkinoissa kyse siitä, että kaksi tuotetta saattaa olla hyvinkin yhdenmukaiset. Toiselle se vaan syntyy nimi ja brändi ja sitä haluaa kaikki ja toinen jää huomiotta ja sivuun ohuksiin. Että erittäin paljon pitää tehdä tähän niin kuin maineen ja brändin luomiseen myyntiin ja siinä pitää käyttää erilaisia keinoja.